kaverille käynyt vähän hassusti siinä. Nytten taas pitäisi niinku pitää silmät auki sen varalta, että täällä olisi niitä ansoja. Mä olen jo kertaalleen semmoseen kuollu. Siinä olisi 9 millisen. Kekkonen. Tai joku toinen. Tai jos sama 9 millinen. PM 9 millinen. Mut mikä? 92 FS. Mä en tiedä. Asetietäjät tietää mikä ero näissä on. Ehkä toinen on vähän tehokkaampi. Mene ja tiedä. Kokeillaan. Ai! Päästä laaseleita pyörähtämään. No niin, justi. Ei! No juu. Omaan granaatteihin kuolette vai? Oi! Ainakin kuulosti siltä, että tässä saattaisi olla enemmän potkua. Helena, sä menit ihan sen viereen sinne tyyli. Helvetti, kun mä osun taas sladon seinään sen sisältä tyyli. Desert Eagle oli siinä, what the hell? Ikävää, teillä on luotiliivit. Ei! Missä sä tähtäilet sen kanssa? Helena taas osuus siihen. Oliks tässä jo... Niin tässä oli se Desert Eagle jossain. Herran jesta sentä. Onko? Mä tuun vähän haastaan sua, koska mä haluun mennä kattoo sen Desert Eaglen. Tarkkuuskiväri, kiitos chatti. Nyt käytetään sitä tarkkuuskiväriin. Semmonen no... No niin, ja se ei mun tarkkuuttani parantanut kyllä pätkääkään. Noin! Päästään eroon tästä. Saadaan vähän enemmän panoksia käyttöön sitä data. Roman and Navarro can't be far off if they've left their attack dogs at the gate. Mä unohdin. Mä kannan sitä mukana, niin ja sitten mä unohdan se. Desert Pitone. Tässä pitäisi olla potkua jonkun verran. Ei ollut Desert Eagle, mutta kaiketi jotain samaa sarjaa tyyli. Pistäkään kommentti, jos tiedätte. Onko toi niinku edes oikea pyssy oikeasti niinku olemassa oleva? Ja onko se tehokkaampi kuin Desert Eagle? Siinä on M4. Oikeassa elämässä Desert Eagle, sanoo chatti. Mä ajattelin, että jos niitä on desert-juttuja on tehty enemmänkin. Mä ajattelin, jos on semmonen sarjamerkki. Niin kuin vaikka autossa on Toyota. Ja sitten on Yaris. Niin tää on ollut niinku Desert Eagle. Ja mikä tää oli? Vitonen? Vai mikä tän nimi oli? Mä unohdin sen jo. Hyvä muisti. Hyvä, mutta lyhyt. Mulla on niin paljon tietoa vaan päässä, että mä en voi tallentaa sinne kaikkea. Tarvis päivittää mun kuvalevyt. Go ahead. I want the library secure. Don't let them get to Sullivan. Yes, sir. They've got the old man working on the east side of the complex. I don't even know why they brought him along. That son of a bitch can't be trusted. No mitä helvetti? Mikä toi neitti nyt oli? Ha, potku löyty. Perkele. Anteeks tää mun ranskani taas, mut... Rupee harmittaa, kun mä osu. Sanotaan mieluummin, että pentele tai perhonen, kun ei osu. Ei mun kannata tällaisia käyttää, mitkä vaatii ultimaattista tähtäyskykyä. What? Et osu. Et osu. Vittu.
Hop! No niin, se alve tässä kuperkeikka. Pistooli tänne ja heti. Heti kun siinä on sun taas deserttiä, mutta... Mä tiedän, että otetaanko me sitä. Se on kyllä hyvä noita vasta. Kuhan sillä nyt vaan osuisi. Missä se oli? Tuossa 7 panosta. Sitä M4 taas, mutta mä en vieläkään ole luopumassa näköjään tästä. Mä haluan käyttää sen kaiken loppuun. Sori siitä pakkomielteestä, mutta tämmönen mä oon. Nate, I've got a bad feeling about this place. Yeah, I know. Me too. Let's just find Sullivan and get the hell out of here. Häh? Mitä? Oho! Kuka siellä riehuu? No niin, nyt päästään käyttämään tätä. Nice! Tuo ylhäällä vielä lisää. Ei sieltä niin vaan jotain lehtiä, mutta tuolla on joku. Otetaas tää. Noi. Oliks toi Elena? Hetkonen, tuolla on vielä joku. Elena meinaa hoidella se. Vaihdetaas paikkaa. Oi saat. Ai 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 ai. Mistä sitä luotia tulee? Aseman vaihto. Ai, mitä? Ai saakeli. Nyt onpa... johonkin muualle. Kaverit meinaa tulla hakemaan mut täältä. Come on. Mä voisin melkein uutta hiippailemalla tuon. Noi. Hirveä tähtäily kyllä menossa. Oi saakeli. Tuo ylhäällä on joku. Missä kohtaa siinä? Ei, ja sä just siirryt. Ei tulisi CS-pelaajaa minusta kyllä. Sen mä voin sanoa. Ei saata. Nyt oli huono idea. Brutaali painio! Hienoa, että saatiin saavutus. Tosi siisti. Kuolemahan siitä melkein tuli. Äkkiä nyt lataan ne elämät täyteen. Nyt otetaan toi M4 tuolta. Hä? Missä täältä on lisä? Huono paikka. Päästäänkö me täältä? Ei me täältä mihinkään päästä. Nosta nyt se tähtäys! Saakeli kun on hidas, mutta kun mä en viittes nopeuttaa tota tähtäyssysteemi, koska sitä se on ihan liian villi. Mä pysyn yhtään mukana siinä. Hetkone. En mä mitään vihjeitä halua. Mikä juttu? Pääks mä täältä jo? Ei mun pitänyt mennä kyllä vielä tänne, mutta tota, meenpä nyt näköjään silti. Oh! Ois edes joku aare-systeemi tää tässä. Ai saakeli! Huh. Laita siihen. Hetkone. Ei! Huh. Mä en huomannut tuota pudotusta tossa.
Onneksi tää nappas kiinni. Siellä ei nyt näytä olevan ketään riehumassa. Eikä nyt vahingossa painele eteenpäin täällä. Mun pitää kyllä katsella vähän ympärilleni. Että jos tuolta löytyy aarteita, mutta... Ei sillä nyt niin väli. Löyty tai ei. Mitä hittoa? Mihin mun mukaan pitää täältä nyt mennä? Tässä mä ikkunasta pihalla. Tää ei oo nyt varmaankaan se alue, missä mun pitäis olla. Oi, mutta taas. Mä oon niin tarkkaavainen. Pitäis mun mennä tännepä. Mihin? Nousta tähän ylös vai? Ei. Ja sitten kuollaan, eiks niin? Miten, mihin sä haluut hypätä? Aha, okei. Okay. Onneksi ei kuollu. Nyt musta tuntuu, että mä tulin takaisinpäin. Vai tulinko? Mä kyllä nyt tunnistan tätä aluetta. Aarre, nice. Jalokivin koristeltu hopeaaris. Nyt on, tää on siistin näköinen. Tää on oikeesti nätti. Odotetaanko mä kultainenkin tollanen joskus? Olis tässä vaan ase. Tästähän me eteenpäin. No on mitä? What? Mitä tää touhuu? Miksi tää toimi? Vihje. Ammu tynnyriä. Mitä tynnyri? No justi joo. No voi hittolainen. Ok. No siinähän se meidän... Joo joo. Niin tää oli tästä nyt kiinni. Eli siis Elenan pitää tehdä toi todennäköisesti nostaa toi portti sitten. Se ensin kattoo kun me epäonnistutaan siinä surkeasta. Eiku. Noniin. Jep. Sama kuin ihan pelin alussa oli, että salin piti tehdä tää nostohomma. Mennään. Hyvä, ettei meistä tullu... Tai ettei menty poikki ton alla tyyliin. Muserruttu sinne. En nyt tainnut tyttö ihan ymmärtää, kun sanottiin tosiaan, että... Että hellästi tiputat se... Ai, no niin. Se on sitten kertalaakin näköjään noista lasertyypeistä. Ihanan avoin taas tämmönen... taisteluskenaario. Yes. Missä sä olit? Siellä ylhäällä. Otetaan tähtäin kohdalle. Niin helen. Se osu. Kuolla on joku. No, miksi mä si... Tää on ihan uskomatonta tää mun pelleily tän tähtäilyn kanssa. Mulla oli se jo tähtäimessä, sit mä rupeen ennakoimaan, että jos se liikkuu johonkin. Hittolainen. Nyt vähän harmittaa. Meillä ei oo enää... sniperia. Tässä on nyt mitään hätää. Siellä päin. Oh, siellä. Lataa. Oi. Missä tää on tässä sniperin tyyppi? Siellä. Ja se ei saa mua tähtäimen tästä. Parvekkeella. Haetaan sitä tähtäystä valmiiksi. No et nyt just siirtynyt. Motherfucker.
Noi. Lisää aseita, panoksia. Ui, saakeli. Millä sieltä oikein ammuttiin? Noi! Ai! Ei. Pakko osua. Missä se nyt on? Noni. Ei tästä nyt tuu taas yhtään mitä. Noni, juu juu. Ei. Ei näin. Ei näin. Ei paska. Ota sinä siitä. Ota sinä siitä. Noin. Mistä sä kurkkaat? Noi. Siinä oli pakko tähtäällä pitkään. Nyt on huono. Nyt on huono. Mennäs tänne näin. Siitä pistooli. Sit tollanen. Joo, modesta skikke sinne kanssa. Chatti. Täällä on mut on todellakin kovilla. Nää on tosissaan nää tyypit. Ikäviä kavereita siinä mielessä. Miks täällä on ollut tohon granaatinheittimeen jollakin panoksia ehkä. Siinä on ainakin granaattia. Mitä hitto? Nyt on kyllä taas niin laaja alue, että pakko mennä johonkin tänne ylös kattoa. Jos löytyis tai näkyis kimallusta aarteita sitä dataa. Täällä kimaltelee nyt niin paljon näitä aseita vaan. Onks tää eteenpäin? Okei, se oli eteenpäin. Fuck. Just a wee bit of a thing. She couldn't have been much more than 4'11". They called her the spinner because she... Will you shut up, old man? You told us that one a dozen times already. Oh, yeah, right. Of course I did. Memory's not what it used to be. What the hell's taking you so long anyway? Well, maybe you hadn't noticed, but most of these books are half rotten. And written in Spanish. Yeah, well, hurry it up. The boss is waiting on you. Hey! Up there! Oh! Sitten taas mennä. Oho. Ei. Pakko hakeutuu johonkin muualle. Oi, hei. Haista paska. Onko mä sen suojassa täällä? No ainakin toistaiseksi on. Kokeillaan. Pakko koittaa vähän visko. Saatais toi yks sniperi pois sieltä. Ei saatu. Todellakaan saatu. Hei! Eikä. Tuli hätiköity setti. Shoot to kill! Meikä juoksee tänne. Oho! Ai! Mä en tiedä itsekään, mitä siinä tapahtui. Mihin mä pääsin suojaan täällä, hei? Mä menen tänne. Mä jaksan teitä. Mun ei pakko taistella teidän kanssa, jos mä haluun. Missä ne laasertyyppi? Uusit! Voidaan olla turhan lähellä. Se laaserikaveri. Okei, mä ammun sukkin täällä. Mitä hittoa? Eikö se laasertyyppi nyt kuollut sieltä? Nyt loppu sitä. Loppupanokset siitä granaatinheittimästä. Onks tässä... No M4 on... Mennään tohon. Come on. No vähän se kuoli. Missä tää on tää laasertyyppi? Tää äsken... Äsken se tähtäili jostain tuolta. Alhaalta.
Hoi! Okei, se kuoli. It just might be. Mä aion ottaa sut mun mukana. Come on. Meillä on high groundi. Pitäis pystyä haastamaan näitä. Pystyt ei tunnu siltä. Yes. Ihana pääosuma. Pystyis mä mennä hyppiin tänne? Niitten niskaan tyyli. Hetkonen, eikö tässä muuten saanut tehtyä jonkun hyppyhyökkäys sydämi? Ei näköjä. Tää oli huono idea. Hyvä. Man, it's about time you showed up. Well, you're looking awfully good for a corpse. So you brought the girl after all, eh? The girl? Hey, if it wasn't for her, you wouldn't be getting rescued right now. If this is a rescue. What the hell does that mean? You gotta admit, Sully, this all looks a little shady. Yeah. I mean, you tipping those guys off. And miraculously showing up alive. Now, wait a goddamn minute. Roman had a contract out on me. I needed to buy some time. All right, stupid mistake. I didn't realize they'd try and track us. Sully, we would have been headed home with the treasure by now if you had just for once kept your mouth shut. And you might have thought of checking for a pulse before running off and leaving me for dead. Look, none of that matters now. All right, so how is it you're standing here breathing and all, huh? You are not gonna believe this. Huh? No way. Old Francis took a bullet for you. Yeah. Niin se oli sen hintataskussa. Yeah, well, it still hurt like a son of a bitch, I'll tell you that. I bet. Anyway, once they realized I wasn't dead, I convinced Roman that they would never find the treasure without me. So I've been trying to mislead him ever since, waiting for you to show up. Well, where are they now? Well, they're chasing a little red herring I sent him on the other side of the monastery to get rid of him. Look. Drake had it all figured out. See, that's the symbol the Spanish used to mark their secret vaults. The treasure is hidden right here in this monastery. Find the symbol, and we find the vault. We have everything we need right here. All the clues to take us right to the treasure. We can do this, kid. All right, you boys aren't gonna get all chummy and leave the girl behind again, are you? Don't even think about it, Sully. She's got a mean right hook. I'll keep that in mind. No niin, hyvä, saatiin kolmikko kasa. I'm sure of it. Nytkö tulee sitä mun kaipaamaa pusleilua. Tää antais heti vinkkiä. Mutta en mä nyt halua heti jotain vinkkejä kattoa. No, katsotaan nyt. Something about these statues. Okei. Okay. Onko näin taas jotakin numeroitu? Siis täällä on joku enkeli. Mitä tuossa niinku lukee? Sitten on kotka. Sen nimi on Johnny näköjään. Yksarmin on lukee vake käsinoa. Se on tuollainen ihme, mikä liian leijona, jolla on siivet. Hiisti. Sautti. Niin, yksarvin on ainakin etelään. Kotka on itään. Sitten toi enkeli on ylös, se on aika loogista, enkeli on ylhäällä. Yksarvinen vesti. Täällä on jotain. Okei, tästä mä pystyn jotain tekemään. Okei. Okay. Onks tää niinku olevinaan yksarvinen? Hetkone,
Niin se on se virsi, mihin nämä kattoo vai? Saukki on tuolla. Nurtti on tuolla. Yksarvinen oli niinku maassa. Se katto sauttiin. Ripistäkö mä sen näin päin? Sitten enkeli ylhäällä eli norttiin päin kattomaan. Eli sit se tarkoittaa sitä, että se väännetään tällä tavalla. Kotka oli iistiin. Iistiin päin, eli sitten se kattois tonne päin. Onks tää nyt se leijona vai? Leijona kattoo vestiin. Vaikka tuossa on kyllä O. Mä nyt käännän, niin tää pitäis mennä. Noin, ai että. Ai että. Se oli hienosti tehty. Voi vähän taputtaa itseänsä olalle. Ettekö sä sano mitä? Ettekö se on niinku sellainen vakuuttuneita mun skilleistä? Mitä hitto? Mä oon sielläkin hurrannut tossa vaiheessa. Mä oletan, että sinne ei jäänyt mitä elintärkeät. Another library? Huh. What now? En tiedä. Mitäs tästä tapahtuu? Ei mitään. Täällä on taidetta. Onko lisää vipuja väänneltäväksi? Hei, oliks tos aare? Mikä tos? Joku ois välkkyy. Välkkyy. Noni. Kultainen kuppi ja kansi. Nice. 24/60. Todellakaan ei olla löydetty kaikkia, mä oon ihan varma siitä. Vedetään niin monta kuin mahdollista. Sitten tosta vielä, kuulkaa, niin ovet aukeaa meille, eiks niin? You know, this looks familiar. What? Hei! Wow. This looks promising. Siinä jää vähän niinku ton lause kesken, ennen katskene. Yeah. Okay, you two sit tight. I'm gonna check things out. Whoa, wait, no. You're not going out there alone. Yeah, Roman's men are swarming all over this place. Yeah, and one person will make a lot less noise than three. Come on, I'll be fine. And you guys will be safe here. They don't even know about this room. Okay, take this with you. Leave it on channel 13. They don't use that one. And keep us posted. All right, you got it. Close this thing back up. Yeah. Nate? Be careful. Come on. I always am. I did not see that. Vakuuttava. Hyvin vakuuttava. Jaha. Okay. Land of the Dead. Maanalainen reitti. No siihen tuli just sopivasti uusi chapterin alku. Mennään pikkasen eteenpäin. Oletettavasti täällä nyt ei oo mitään vihulaisia pyssyjen kanssa. Aika toivottavasti. Joten täältä me jatketaan, kuulkaa, sitten seuraavalla kertaa me jätetään hommat nyt tähän, paitsi onks tossa aare vai onks siinä vaan panoksia? Siinä on aare. Kultainen inkaasti, ai että. Hyvä lopettaa aarteeseen tää homma. Asiansa osaava aarteen etsiä. Se olen minä. Hyvät naiset ja herrat, minä olen asiansa osaava aarteen etsiä. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että mä kiitän teitä seurasta. Muistakaa tilata kanava, katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia ja muistakaa liittyä Tahkujen Discordiin. Ja me nähdään sitä seuraavalla kertaa, joten se on moro.